Hei. Tänään on syntynyt uusi albumi. Ja tää on tehty vähän eri lailla kuin muut. Tosin kirjekuorista, mutta ne kirjekuoret on vähän toisella lailla taiteltu. Ja tässä on kannestakin kirjekuori. Ihan vaan laitettu sitten paperi päälle. Ja takapuolella on siellä yksivärinen paperi. Tai koristepaperi, on siinä noita fillarikuvia. Ja tää on nyt sitten tehty silleen, että tässä on pääpaino ollut noissa täkeissä. Ja se lähtee ihan tästä etusivulta. Eli tähän on tehty täki. Ja tää on tehty kartongista. Leikattu ensin reunat leikkurilla. Se on tehty toinen vähän pienempi paperi leikattu kanssa samalla leikkurilla. Siihen on leikattu sitten tommonen valokuvatyttö. Ja sen taakse on laitettu pitsiä. Ja tähän eteen on laitettu pitsiä. Ja sitten on puoli helmiä liimattu tuohon kukkaan. Ja sitten on oma tekemä paperikukka. Täällä on nappi ja puoli helmi. Sitten on tällaiset lehdikkeet laitettu tähän näistä helminauhasta. Sitten on tehty tällainen rintaketyylinen rosetti tuonne. Täältä puolella se on ihan yksi väline. Sitten tähän on tehty tosiaan pikku satiinirosetti. Tuonne on laitettu vähän satiininauhaa ja tähän reunaa. Ja tosiaan tähän on otettu tasku. Ja tää kukka vähän tosta saman tyylinen kuin tuo. Ja siihen on laitettu samaten sitten nämä helminauhat. Lehdi. Ja täältä ensimmäinen sivu. Tähän on tasku. Ja tähän on tehty yksi täki. Tässä on puunappi. Puunapin läpi on nuo organsanauhat laitettu. Ja nämä oli oikein semmoisia koristeellisia puunappeja. Yksi puolinen on tää toinen puoli. Ja tähän keskelle on vasititeippiä laitettu vahvikkeeksi paperikukkaa. Ja niin kuin oli puhetta näistä täkeistä, että nyt näihin on niin sitten panostettu. Eli tehty koristepaperin päälle. Tässä akryyli päällä. Tämä on ihan yksivärisellä suihkevärillä niin laitettu tuo tausta. Eli tässä on tämmöiselle koristepaperille painettu kullalla ja sitten on semmoisella metallin sinisellä. Sitten on musteella tehty noita nuottiviivastoja, leikattu kuva ja liimattu tähän päälle. Ja siellä tämän kuvan päälle on leimasimella laitettu noita koristeita. Ja tässä on aika tämmöinen romanttinen tää tausta. Ja tässä on taas pyritty pitämään aika yksinkertaisena, koska tässä on tosi kaunis tää paperi. Ja tähän on laitettu kangasnauha, jossa on perhosia. Ja tämmönen lintutäki. Ja tänne on laitettu sitten taas nämä kaikki isommat täkit on samanlaisia. Tuolla näkyy sitten tuo nappi. Siinä on tämmösen naisen figuuri. Aika yksinkertainen. Ja tuolla on tuo sama paperi, mitä on tuolla takakansissa.
Ja sitten seuraava sivu. Tässä on taas tehty, näissä on kaikista samanlainen tämä täkitasku. Väärivärinen kukka tähän laitettu reunaan. Ja tähän on tehty sitten taas samalla lailla kuin tuossa edellisessä, hiukan erilainen kuviointi vaan. Eli siellä on kahdella eri akrylimaalilla tehty kuvioita. Musteella tämä ruskee. Sitten on tehty tällainen pitsi. Se on semmoista tarrapitsiä. Tai siirtokuvapitsiä ehkä. Sitten on painettu taas musteella, tummemmalla musteella tuonne näitä kuvioita. Tähän on perhonen laitettu. Ja sitten on laitettu nuo, glossattu nuo lehen nuo keskusta. Ja sitten on siiven nuo keskustat tuolta. Helmestä on tehty tuo vartalo tuohon. Tuo on semmoinen vasipiteipistä pienen perhosen leikkasin siihen. Täälläkin on taas ihan vaan yhdellä välillä tuo tausta maalattu. Tähän sivuun on tehty tämmönen tasku. Ja tää on jätetty ihan tarkoituksella yksiväriseksi, että siihen voi laittaa se kuvaa. Ja tähän on laitettu vasipiteippiä. Siihen on painettu perhonen. Ja tähän on laitettu kangas. Ja sitten on tehty tämmönen pieni tasku tai pidike, painettu siihen tuo perhonen, ja sitten tämmöiset pienet täkit. Syö kivasti tuon takana, kun sinun tuo kangas vähän ottaa vastaan. Ja tässä on tasku, johon on sitten pari täkiä laitettu. Nämä täkit aika kivasti sattuu tähän minun albumiin. Ja sitten täällä tasku, mihin menestetään. Tähän on taas tehty samalla lailla tasku, paperikukka ja taas todella kaunis paperi. Ja tähän on tehty taas muovitasku tai suoja. Siellä on laitettu tuollainen niitti. Arkansnauhaa, runo. Ja tähän on taas sitten laitettu, valokuvasta leikattu vanha kuva. Sitten on laitettu tämmöistä niinku filmiä. Se on teippiä, sydän. Sitten taas tuon kuvan päälle on painettu tuolla musseella ja saatu siihen vähän semmoista moniulotteisuutta tuohon pintaan. Ja täältä takaa tuo semmoinen yksivärisen. Ja tähän on taas tehty vihreästä tasku. Ja siellä on käytetty taas vasipiteippiä. Painettu perhosta ja kankaasta tehty tähän tasta, tuo tausta ja pellavanauhasta tuo pidike. Sitten on pari pientä täkiä. Ja tässä on taas pieni tasku, pikkutäkejä. Näin en ole mitään nelisiä koristuksia tehnyt. Se on ihan
Jätetty hyvin yksinkertaiseksi. Tuonne. Ja tähän taas sama tyyli. Kukka. Jotakin. Tähän laitoin niitin vähän ylös. Sitten siinä on tuo niitti. Tähän on sitten tähän muoviin niin siirtopiitti laitettu. Täältä löytyy taas akryylimaaleja käytetty. Painettu kuviopaperin päälle. Verhosta leikattu. Siellä on tätä samaa siirtopitsiä. Sitten on helminauhaa, puolihelmeä. Ja tehty taas sellainen, että siinä on niin kuin monenlaista kuvioa ja tekniikkaa. Ja tänne on nyt painettu sitten vähän tuommoista kuvio. Ja toisella sivulla on saman tyylinen tasku, kukka ja sitten on taas tähän tehty koristi tähän kuvan päälle muovista. Siinä on pieni runous, että se näkyy huonosti. Sitten on pieniä sydämiä ja tähtiä. Siinä on niitille laitettu kiinni. Ja tässä on nyt laitettu sitten orkassanauha. Täältä löytyy taas valokuva. Siellä on painettu taas akryylivärillä. Ja mustella on tehty tuota nuotistoa. On sydäntä paperissa leikattu. Ja takaa on ruiskemaalattu, tai suiskemaalattu. Tämä sivu on taas vähän yksinkertaisempi, että siihen on vaan laitettu tuo perhosnauha, pikkutäki. Ja tänne on sitten taas isompi täki laitettu, ja nyt tässä näkee, että tämä on aika ihana toi nappi tuolla. On kaunis koriste. Ja siinä on organsanauhaa. Se on hyvinkin yksinkertainen muuta. Ja tosiaan tässä menee koko, joka välissä on laitettu varmikkeeksi tota asipiteippiä. Sitten tää sivu, tänne ei tehty, en tehnyt muovipäällystettä, vaan tein tällaista, valokuvasuojapaperia. Ja tää on itsessään tässä vähän tämmönen niinku hämähäkkiverkko tää kuvio, mutta se paino on kuitenkin musseella tähän kuvioita vielä. Siihenkin tulee sitä syvyyttä. Siinä on laitettu taas samalla lailla pitsi tuohon yläreunaan. Ja täällä sitten löytyy tämmöinen vähän erilainen kuin nuo muut. Tähän ei ole laitettu valokuvaa, tähän on vaan liimattu. Sitten vasipiteipistä on leikattu pieniä koristeita, puolihelmiä laitettu koristeeksi. Ja aina pohjasta on vaaleammalla lähdetty tulemaan, siellä on kultaa. Sitten on tultu tuolla fuksian punaisella ja mustalla. Ja aina tultu niin kuin yksi kerros ylöspäin. Ja tänne on painettu vähän kuvioon. Se etäkävelkin näkyy, mutta se ei olekaan nyt tässä se juttu, että on vaan saatu vähän väriäkin. Ja täällä on ja taas koristematti. Tässä taitaa olla ruusu. Kiva tää paperi. Tässä on kutsuja monella eri kielellä.
Ja viimeinen sivu on tässä. Tässä on ihan kiva tää paperi sopinut tuohon reunaan. Ja sitten kun tän laittaa sen takin tänne takaisin, niin tulee ihan kaunis kirjasivu. Tää oli helppo toi pohja tehdä noista kirjekuorista, se oli nopee. Ja taas sitten tyyli oli jo niin mietitty valmiiksi, tässä on pääpaino näissä täkeissä. Ja muuten suht yksinkertaisena pidetään. Tää oli ihan tosi kiva tehdä. Kiitos. Hei!